mä uskon, että se ei ole yksi yhteen. Ei ole se, että olet hiljaa, että olet vaatimaton. Mä uskon, että suomalaiset ovat mun kokemuksen mukaan aika ylpeitä siitä, että ketä ne ovat lopulta. Ylpeitä, jos ne ovat ainakin niissä piirissä, missä mä oon liikkunut, että heillä on mahtavaa, pätevää opetusta takana ja opiskelu kyllä pitkää. Ja kyllä he ovat ylpeitä ja ei tavallaan vaatimattomia sillä tavalla, mutta hiljaisia kyllä ne ovat ja hiljaisuudessa on voimaa. Mutta jos se menee liian pitkälle, se menee vähän ikään kuin överiksi, silloin on vähän haastava. Tämä työyhteisössä Suomessa on sellainen pipeä on se, että suomalaiset ovat ehkä niin ylpeitä ja niin hiljaisia, että heillä on mahtava toinen arvo, joka on itsenäisyys. Itsenäisyys on niin suuri arvo suomalaisessa kulttuurissa ja mä teen tämä työni itsenäisesti, joka on loistava juttu. He ovat oma-aloiteisia yleensä, joka on hyvä asia, mutta mitä tapahtuu usein, mikä olen nähnyt, on se, että jokaiselle rakentuu sellainen oma pieni tontti. Älä tuu mun tontilla, sä oot toisesta osastosta tai toisesta ministeriöstä, älä koske tähän mun tonttini. Tiedätkö? Ja sitten me huomaamme sen, kun Anna oli semmoinen jälkikäteen, että oli, hei, tässä firmassa on 20 ihmistä, jotka tekevät melkein täsmälleen sama työ päällekkäin, hei. Ja jos lisätään hiljaisuuden kulttuuriin, ne eivät tietää sitä asiasta ja ripaukseen sitten kateellisuutta sitten siihen miksiin. Sitten on vähän sellaista työyhteisöä, joka on haastava. Ja se on ehkä suomalainen haaste työelämässä. On niin monta hyvää, että on osaavia kavereita, osaavia työyhteisöitä, että ei ole koskaan ollut sellaista pullaa, että hei, ei kuka tässä kaupungissa osaa tätä juttua. Ja maailman luokataso osaamista on melkein alalla kuin alalla saatavilla Suomesta, jopa seuraavalta korttelilta on henkilö, joka oikeasti osaa. Tämä on niin iso juttu, että se on, ja kohtuullisen halvallakin. Että minusta siis se on erittäin hyvä puoli. Toinen hyvä puoli, joka mainitsin esityksessäni, on tämä luottamuksen taso. Että Suomessa, kun ihmiset luottavat toisensa, kaikki tapahtuu nopeammin, varmemmin ja lopulta halvemmin.